Hyvä ystävä, tervetuloa mukaan Miksi nuoret jättävät seurakunnat sarjaan. Tässä sarjassa otan esiin 50 jaksossa 200 perustelua, minkä takia on järkevä valinta uskoa Raamatussa annettuun Jumalan ilmoitukseen maailman historiasta, maailman tarkoituksesta, nykyhetkestä ja tulevaisuudesta. Eli keitä olemme, miksi olemme täällä ja mihin olemme menossa. Sen sijaan vaihtoehto ateistien tarjoama darwinistinen evoluutio ei tarjoa mitään perustetta olemassaololle eikä mitään kuoleman jälkeistä elämää, vaan kaikki olisi sitten siinä. Tämä ei tyydytä ihmistä, joka on luotu Jumalan kuvaksi. Kaikki me olemme Jumalan kuvia, me olemme rakkaita ja Jumalan tahto on, että kaikki ihmiset pelastuisivat. Ihmisen ongelma on kuitenkin tottelemattomuus, eli me taistelemme Jumalaa vastaan ja tiedemaailma ponnistelee ja tekee kaikkensa ja käyttää ihmisymmärrystä Jumalaa vastaan, käyttää ihmisymmärrystä Jumalan torjumiseksi. Mutta nyt on ajat muuttuneet, nyt voimme käyttää ihmisymmärrystä ja toivottaa Jumalan tervetulleeksi, koska on ilmeistä, että Jumala on olemassa. Moderni tiede, moderni tieteellinen menetelmä opettaa meille viiltävän tarkasti, että DNAssa, ihmisen perimässä, ihmisessä on ikään kuin luettavissa sama asia kuin mitä Raamatussa Jumala on ilmoittanut tämän luomakunnan alusta, nykyhetkestä ja tulevaisuudesta. Tämä on huimaavan jännittävää. Ja todisteita on paljon. Mihin tahansa sä katsot, niin kaikki huutavat Jumalan luomisen nerokkuutta. Saatikö evoluutio kaikki veriarvot kohdalleen? Kuka on määrännyt ne viitearvot, että minkä takia hemoglobiinin on hyvä olla siinä 120-140, että miksi on huono asia, jos hemoglobiini on 50 tai 200 tai mitä ihmeen viitearvoja, että kun katsoo laboratorio-ohjekirjaa, niin siellä on satoja erilaisia laboratoriotutkimuksia, missä mitataan eri asioita, eri molekyylien pitoisuuksia, hormonien pitoisuuksia, elektrolyyttien pitoisuuksia, milloin mitäkin, veren happamuutta, veren emäksisyyttä. Ja kaiken toivotaan olevan niin kuin tarkoin säädetyissä viitearvojen rajoissa, että mitä ihmettä, että kuka on määrännyt nämä viitearvot, kuka niitä vahtii, minkälaiset anturit niitä mittaavat ja minkälaiset korjausjärjestelmät käynnistetään, jos joku menee niin kuin yli tai ali viitearvojen. Että se edellyttää valtavaa valvontakoneistoa, tietojen käsittelyä, tietopankkia ja ennen kaikkea ymmärrystä, että miten elimistö ymmärtää, että tämän täytyy olla näin ja tämän täytyy olla näin. Eli voitaisiin kysyä, että säätikö evoluutio kaikki veriarvot kohdalleen? No ei varmaan niin kuin noppaa heittämällä tai rulettiin pyörittämällä sattumanvaraisten mutaatioiden ja luonnonvalinnan avulla ei tietenkään ole voitu luoda järjestelmää, joka säätää kaiken kohdalleen sun elimistössäsi. Tämä on niin kuin myös eräs erittäin vakuuttava ja vankka vuodenvarma todiste siitä, että on olemassa suunnittelua, designia, joku on suunnitellut nämä. Ja ne on myös suunniteltu tässä ja nyt kaikki heti tai ei mitään. Olen Ranskassa opiskellut lääkäriksi ja siellä ei yliopistossa koskaan mainittu sanaa Darwin tai evoluutio, koska sillä ei ole mitään tekemistä lääketieteen kanssa. Se on ihan turha lisuke, jota ei kannata opettaa, koska meille opetettiin, miten elimistö toimii, miten se on rakennettu ja ei siihen tarvitse mitään evoluutiosatuja liittää. Mulla oli onni, että meidän anatomian opettaja, professori Pierre Rabhi-Chong, myöhemmin tiedekunnan dekaani, niin ymmärsin myöhemmin, että tämä mies oli uskova ja hän kertoi meille näistä asioista. Ja hän on sitten myöhemmin kirjoittanut kirjan Le Programme Homme, eli ohjelma ihminen, missä hän toteaa just näistä seikoista, että kyllä me voidaan purkaa ihminen osiinsa ja katsoa, että mitä kaikkia osia siellä on, mutta me ei pystytä panemaan sitä sitten kasaan niistä pulteista ja muttereista, mitkä me ollaan purettu.
Ja hän sanoi myös näin, että ihminen on kaikki tai ei mitään paketti, että ei voi ajatella, että evoluutio toimisi silleen, että ensin kehittyisi maksa ja sitten pitäisi miljoonaa vuotta odottaa munuaisia, jotka sitten säätelee kaiken tämän elimistön niin kuin veriarvot ja muut. Että hän suoraan kylmän rauhallisesti maailman vanhimman lääketieteellisen kunnianarvoisan Montpellierin yliopiston lääketieteellisen tiedekunnan dekaani kirjoitti kirjan, jossa hän rusentaa evoluutioteorian. Tämähän ei olisi nykypäivänä mahdollista, mutta Ranskassa se oli mahdollista ja tänä päivänä saisi varmaan potkut, kun kertoisi totuuden, mutta näin se vaan on, että eihän meillä ole harmainta aavistustakaan siitä, että miten näin valtavat säätelypaneelit ja järjestelmät voisivat toimia noppaa heittämällä tai sattumavaraisten mutaatioiden luomien säätelyjärjestelmien avulla. Ei tietenkään. Jokainen ihminen ymmärtää tietysti, että semmoiset sadut, että tämmöisiä kehittyisi jostain pienestä lämpimästä lätäköstä, siellä syntyneestä bakteerista kehittyisi tämmöisiä järjestelmiä, niin se on humpuukia. Bakteerin kaltaiseen alkusoluun pitäisi kehittää tuhansia ja taas tuhansia uusia, täysin uusia tietopankkeja. Ja yhdenkin kehittyminen on kyseenalaista, saatikka sitten tuhansien. Ja kaiken lisäksi niiden pitää olla yhteen sovitettuja, että kun sä säädät verenpainetta tai veren natrium- tai sulapitoisuutta tai happamuutta tai lämpötilaa, niin niiden pitää kaikkeen sopusoinnussa, niitä pitää säädellä sopusoinnussa, että ei se ole kovin helppoa ja ihminen ei pysty luomaan niin kuin järjestelmää, joka tekisi perässä, että mehän voidaan dialysoida potilaita, joilla on munuaisongelmia tai munuaiset puuttuu, niin dialyysillä voidaan hoitaa niin kuin osittain tätä ongelmaa, mutta se on hyvin työlästä ja vaikeaa. Ja se osoittaa vaan, että miten nerokas on tuo munuainen, missä on 100 miljoonaa kierrätyslaitosta, jotka hoitelee tämän homman automaattisesti ja ne säätelee myös aineiden pitoisuuden, että sä voit juoda vaikka 5 litraa vettä päivässä tai puoli litraa vettä päivässä, niin kaikki silti säilyy vakiona, että virtsaa laimennetaan ja väkevöidään sen mukaan, kun tarvis vaatii. Ja nämä on hyvin, hyvin monimutkaisia järjestelmiä. Vasta 1950-luvulla ymmärrettiin, miten munuainen sen tekee, tämän virtsan väkevöimisen tai laimentamisen, niin se on hämmästyttävän nerokas systeemi. Onko Darwinin elämän puu kaatunut? No sitten toinen asia, mikä vahvistaa luomisen, on tämä, että elämän puu on kaatunut. Että Darwin piirteli tuommoisia kynällään tuollaisia alkusolusta polkuja kaikkiin lajeihin ja tuossa lukee tuossa Darwinin kaaviossa, että I think, minä luulen, että tälleen se meni, mutta se nyt oli vaan luuloa ja tänä päivänä me tiedämme, että elämän puu on kaatunut ja kuten aikaisemmin olen sanonut, tämä johtuu siitä, että kaikissa luoduissa lajityypeissä on niille ominaiset proteiinit eli singletonit, jotka osoittaa, että tämä on se luotu perusryhmä tai lajityyppi eli heimo noin suurin piirtein nykyluokituksesta katsoen, eikä sitä heimosta toiseen voida hypätä, koska siinä on se ylikäymätön kuilu. Että on aika törkeää, että yliopisto- ja kouluoppikirjoissa on tämä kuva, tämmöinen oppikirjojen elämänpuu. Toi Luka tuolla alhaalla on Last Universal Common Ancestor, eli viimeinen yhteinen esi-isä, niin tämä on roskaa. Tämä on tuhottu. Singleton-proteiinit osoittaa, että tämmöistä puuta ei ole. Tämä edustaa törkeätä näennäistiedettä nykytutkimuksen valossa ja tällaista pelleilyä ei sallittaisi millään muulla tieteen alulla, mutta alkuperätieteen avulla saat väittää mitä vaan roskaa, kunhan se vaan pönkittää tätä darwinistista evoluutiota. Tämä on niin järkyttävää, mitä koulukirjoissa vieläkin on, jotka on osoitettu täysin virheellisiksi väittämiksi. Sen sijaan meillä on luomisen puutarha, että Jumala on luonut noin 8000
eläinheimoa, jotka sitten kasvavat tälleen ja ne lajiutuvat, nämä tulee oksia sinne, lajiutuvat sen heimon puitteissa. Ja sinne laitetun epigeneettisen informaation ohjaaminen, näillä heimoilla on lähes sama, joskus ihan sama DNA, mutta se epigeneettinen informaatio siellä vaihtelee ja siitä tulee sitten erilaisia jalkoja, turkkeja, muotoja, korvia ja muuta, niin luomisen puutarha on tosiasia. Ja nämä singleton-proteiinit, eli jokaiselle heimolle ominaisuudet, valkuaisaineet vahvistaa, että tämä on totta. Eli meillä on luomisen puutarha, luodut heimot, sopeutumismuuntelevat luodun DNAn ja epigeneettisen informaation puitteissa ja puusta toiseen ei ole mahdollista siirtyä, koska niitä erottaa toisistaan ylikäymättömät kuilut. Todistavatko koivumittarit uusdarwinistisen evoluution vai onko kyseessä vain sopeutumismuuntelu? Mitä se on sitten se sopeutumismuuntelu? Meillä on nämä koivumittarit, että on vaaleita koivumittareita ja tummia koivumittareita ja niiden lukumäärä vaihtelee sen mukaan, että miten paljon ilmansaasteita on. Että jos tulee paljon ilmansaasteita ja puurungot on mustia, niin totta kai mustat koivumittarit jää syömättä ja sitten jos se puhdistuu, niin sitten vaaleat säilyy paremmin ja mustat erottuu paremmin sitä puhdasta vaaleita puurunkoa vasten. Ei tämä sen kummallisempi juttu ole. Ei tämä ole mikään esimerkki evoluutiosta, vaan sopeutumismuuntelusta. Samalla laillahan sulla on metsäjänis, että talvella se pistää tuommoisen valkoisen turkin päälle ja kesällä se on ruskea. Että kyllä niin kuin tarkkailee ympäristöä, lämpötilaa, vuoden aikoja ja päivän pituutta muuta, niin se vaihtaa sitten tuon turkin. Ja myös turkki paksunee ja suojaa paremmin talvella. Että tämä kaikki epigeneettinen muuntelu on sinne Jumala on hyvän tahtoisuudessaan sinne luodun metsäjänisheimon tai näiden jänisheimojen perimään niin kuin ohjelmoinut tämän mahdollisuuden. Ja tämä tapahtuu nopeasti, että ei tämä ole mikään evoluution tuote, vaan se on sinne valmiiksi ohjelmoitu sovellusohjelma sinne DNAn käyttöjärjestelmään. Määrääkö DNA yksilön ilmiasun? Ei se DNA muutenkaan määrää sitä yksilön ilmiasua. Että jos meillä on perhonen, niin se munii munan, siitä tulee toukka, sitten se muuttuu koteloksi ja siitä tulee perhoseksi. Mutta siellä on se sama DNA koko aika, mutta se ilmiasu on totisesti erilainen. Ja miten tämmöinenkin järjestelmä niin kehittyy, niin tämä on hyvä kysymys. Se kannattaa opettajalta kysyä, että siellä munassa on se DNA ja se on koko aika samanlainen, mutta se ilmiasu muuttuu tälle, että kuinka tämä kehittyy niin kuin toimivaksi, nerokkaaksi järjestelmäksi heti, niin selitäpä se. Tai sitten nämä kasvojen ilmeet, että kasvojen ilmehän on kuin sormen jälki, että tässä on kuoropoiki, niillä on kaikilla pojilla täsmälleen sama DNA, kuitenkin erilaiset kasvot ja kamera tunnistaa niin kuin sormenjäljen nämä eri kasvot ja tämä eri kasvojen muotoilu tulee sieltä epigeneettisestä informaatiosta ja kahta samanlaista ihmistä ei synny koskaan. Eli tämäkin selittyy sieltä DNAn yläpuolella olevan epigeneettisen informaation niin kuin tuotteena. Että tämä on niin kuin jännittävää, että miten me nykyään saadaan vastauksia. Nykyään on löydetty tämä piilevä informaatio. Tätähän on etsitty koirien ja kissojen kanssa, tätä piilevää informaatio vuosikausia, mutta nyt se on löydetty vihdoinkin. Se on siellä epigeneettisessä informaatiossa, että biologia on muuttunut ihan toisenlaiseksi kuin mitä se oli ennen. Kiitos kun olit mukana. Jos haluat pitää nuoret seurakunnassa ja palauttaa Raamatun arvovallan muillekin seurakuntalaisille, tue tätä ohjelmaa. Tukipuhelin 0600 020 30. Puhelun hinta noin 13 €. Tilitiedot näkyvät ruudussa. Käyttämällä ruudussa näkyvää viitettä tukesi kohdistuu tälle ohjelmalle. Kiitoksia.